Eli miten trail mappiin tai OpenStreet mappiin tai Garminiin tai Stravaan tai mihin tahansa sovellukseen tai laitteeseen lisätään traili, niin täältä OpenStreet mapista, että täältä ne kaikki hakee ja sitten pitää kelata tarpeeksi lähelle, että voi tehdä tän, että se ei niinku tot korkeammalta ota sitä, että voi painaa tätä, sitten etsitään täältä path. Mä en normaalisti käytä edgeä, niin sen takia tässä ei ole näitä valmiina, mutta sitten kun näitä käyttää, ne tulee. Joo, path, sitten perusmerkit, MTP, biking, difficulty ja visibility, siihen good, siihen kakkonen. Sitten muut on uphill difficulty, siihen ykkönen, tätä voi, täältä löytyy, pystyy disconnectaa tai vaikka painaa tästä ja se ottaa tätä irti tästä. Sitten tästä pystyy vaihtamaan suuntaa. Ja sitten kun painaa shiftiin, niin voi valita useampia näitä. Sitten tätä voi esimerkiksi tästä leikata kahteen osaan. Tai valitaan tästä sitten shiftin toinen, niin se voidaan leikata näin yhteen osaan. Noin. Ja sitten tässä on accessi. Eli jos tähän laittaa privatein, se tarkoittaa, että karttasovellukset näyttää, että ei accessiä. Noin. Ja sitten taxista, no laitetaan vielä tähän tää IMBA, trail difficulty, jotkut sovellukset ottaa se tästä. Eli kakkonen, niin se olisi sinin. Ja sitten täältä löytyy nolla, se on vihreä, mutta sitten on se teeli, vai mikä väri se nyt onkaan, ihan sama, niin se on nolla miinus tässä, ja se pitää laittaa nimenomaan tähän, sitä ei voi laittaa tänne. Täältä sitä ei niinku pysty valitsemaan. Minkä takia? No se nyt vaan on niin, niin sen takia. Sitten jos tuolla on noutti, noin, tai sitten oikeastaan tähän voi laittaa fix me, noin, niin se näyttää sen niinku siinä kartalla, että korjatkaa, mutta siinä näkyy se symboli, tai sitten oli, että mä en muista mitä tähän piti kirjoittaa, continue tai jotain, continue me tai jotain, traili, noin, ja sitten oliks tää obstacle, muista mikä tää oli, oliks tää obstacle, ei kun object. No niin, oli se obstacle. Ja täältä sitten löytyy, jos on umpeen kasvanut, jos on lukollinen portti, vissi mä en tiedä mikä tää on. Varmaan siis meinaa sitä, että tästä ei niinku pääse läpi. Eli ei normaali portti, vaan joku tyyli merilaiturin portti, mihin pitää oikeasti olla avain. Ja sitten on tää Fallen Tree, tätä mä en tiedä tuleeko tästä mitään symbolia, mutta Vegetationista tulee trail mappiin se vihreä vierussymboli, ja sitten Fallen Treeistä tulee puun symboli, ja tämä Fallen Tree niin voi laittaa joko näin koko trailiin, tai sitten pelkästään tähän niin kuin yhteen pisteeseen. Tähän voi nyt esimerkiksi lisätä niin pisteeseen pelkästään tämän Fallen Tree noin. Ja sitten täältä, no yleensä se on toi path, ettei tätä informal pathia, niin ei tätä tarvii mihinkään. Se on vaan path, tai sitten se on track land access road, eli tää on siis hiekkatie tai tupla ura. Ja sitten ladataan täältä nää, tästä näin, painetaan, ja tähän kirjoitetaan, että mitä on tehty, created path. Ja sitten tässä joku voi tarkastaa se, jos haluat, mutta se on turha ominaisuus, jos niin kuin on mitään haju, että mitä tekee. Ja tosta sitten upload, se lataa sen, mutta koska tässä ei nyt, mä en tiedä, onko tässä olemassa minkään näköistä trailia, nää on siis ihan esimerkkimielessä tehty vaan, niin tosta vaan klikkailla anduta niin kauan, että ne kaikki lähtee pois. Noin, siinä on trailin tekeminen. Tuosta on pointti, tässä voi esimerkiksi merkata, jos on suihku tai
joku kivi tai jotain. Ja sitten jos haluaa tietää mikä nää on, cliff, okei, eli tästä tätä cliff, jos cliff, no. Näillä pärjää jo aika pitkälle. Ja undo, en mä sitä mitä, joo toi pointti. Niin se nyt ei hirveän monimutkaista ole, kun se tietää mitä se tapahtuu. Ja tää on tosiaan kaikki karttasovellukset vetää täältä OpenStreetMapista. Trailforks on se ainoa toinen vaihtoehto, mutta tota, no, kun se on yksityinen, niin sitä nyt ei hirveän moni käyttele. Trailmappi ja sitä kautta OpenStreetMappi, niin alkaa olla aika kattava Suomen alueella. Ja kannattaa laitella niitä, niin se sitten on kiva, kun on kartta, mitä pystyy käyttelemään.